pandidosien mukaan poliisi on välittänyt huumetutkintaan liittyvissä tiedotustilaisuuksissaan tahallisesti väärää tietoa kerhosta. Helsingin kerho jätti eilen poliisille tutkintapyynnön koskien Espoon poliisin virheellistä tiedottamista. Minkälaista painostus on käytännössä? No se on just semmoista, että jatkuvaa pysäyttelyä, tehdään huumetestejä ja tongitaan autoja, tongitaan koteja ja tongitaan kerhotiloja. Ja sekin on niinku, se on meidän puolelta pientä kiusantekoa taas sitten vastaanpäin esimerkiksi tuommoinen, no, kun poliisi tulee tuohon ja sanoo, että avatkaa ovi, niin ei meistä heti avata. Vittu olkoon siellä pihalla. Se on ihan sama, jos mä menen niiden himaovelle ja sanon, että avaa päästä mut penkoon sun kalsarilaatikot tai jotain muuta. Siis näin mä näen asian. Miten teidän kerhojäsenet on kestänyt tämän rumban? No, en mä tiedä, tuollahan ne, ne kököttää. Siis tietyllä tavalla hän vaan vahvistaa. Antaisitko sä sun pojan liittyä panditosi. Joo, mä oon puhuttanut sitä monta vuotta, mutta tota... <coughs> Mut se on sanonut, että mä en noin teidän tyhmiin leikkeihin Et, tota... katsotaan nyt, mitä siinä tapahtuu. En usko, että ikinä tulee siis liittymään. Se on, se on tietyllä tavalla ihan erilainen ihminen kuin minä, hirveän rauhallinen ja kiltti ihminen. Mutta todellakin antaisin, ei, ei olisi mitään sitä vastaan, mutta vaimo ei antaisi varmaan. Mutta Te olette pysynyt 12 vuotta visusti pois julkisuudesta. Mikä sai teidät suostumaan tähän haastatteluun? Tästä saattaa olla mulle harmia. Me ei olla mitään pulmusia, en mä sitä me väittämään ikinä. Mutta tota, noi yliampuvat jutut ja ihan oikeasti ihan selkeät valheet. Nyt oli just hyvänä esimerkkinä, eilen näytettiin se armoton aserrivistö joka sanottiin, että tässä on pandidoksen aseita. Mä oon selvittänyt asiaa, ja niistä aseista ei ole yksikään meidän. Et jos ei me sanota yhtään mitään, niin silloin teidän puolella on valta sanoa ihan mitä teitä huvittaa. Niin mun mielestä tässä on normaalille ehkä jollekin kotiäidille tai mummolle niin tilaisuus. nähdä joku toinenlainen kuva, mikä, tota, mikä toi antaa tuo normaali media. olet säppiin, niin ei pääse tota... Vieraan, kyllä. Bang, bang. Tervetuloa studioon rikosylikomissaario Risto Lohi. Kiitos. Sinulla on pitkä kokemus bandidoksista. Mikä sinun mielestäsi on tuon järjestön kerhon luonne? No, he kertovat olevansa moottoripyöräkerho, mutta esille tulleiden rikostapausten ja poliisin tietojen käsityksen, ja tietojen käsitysten mukaan, niin kyse on jostain muustakin ja, ja viitteitä on rikollisesta toiminnasta. Jos meillä on tässä Jana-moottoripyöräkerho ja järjestäytynyt rikollisryhmä, niin minne pistetään piste? No Kuvahan ei ole suoraan mustavalkoinen, mutta, mutta tämän, tämänkin ryhmän jäsenten rikostausta ja, ja ne rikokset, mistä heitä on epäilty ja tuomittu, niin siellä on rikoksia, jotka viittaa järjestäytyneeseen toimintaan ja on viitteitä myöskin sitä, että tätä kerhoa ja näitä kerhoja jengejä käytetään niin kuin suojana tai sateenvarjona rikosten tekemiselle. No Bandidosin presidenttihan tuossa korostaa juuri sitä, että, että kyllähän eivät hänen pulmusia ole, kyllä rikoksia heidän jäsenensä tekevät, mutta että ne, he tekevät niitä yksilöinä, että niitä ei siellä kerhopöydän ympärillä suunnitella ja yhdessä tehdä. Vakuuttaako tämä? perustelu sinua. No poliisin näkemys on hieman erityyppinen, eikä se minua vakuuta. Totta kai meillä rikoslaki lähtee yksittäisten tekojen selvittämisestä ja yksittäisten ihmisten roolista näissä teoissa. Ja poliisille on haaste osoittaa, että jotkut vakavat teot on tehty ryhmänä, kokonaisuutena, jopa rikollisryhmänä. No pystyttekö te siihen? Oletteko te pystyneet esimerkiksi Poliisipal... suhteen? Öö, no tällä hetkellä on käynnissä esitutkintoja, joita mun on turha lähteä kommentoimaan, mutta toivon mukaan näissä tutkinnoissa sekä sitten tulevissa, niin pystytään osoittamaan, että mikä tämä rikollinen toiminta on, mikä näiden henkilöiden rooli siinä on. Ja täytyy muistaa, että viime kädessä se on tuomioistuimen asia todeta, mikä on toteen näytetty ja onko se ollut järjestäytynyttä toimintaa ja onko tämmöinen kerho toiminut järjestäytyneenä. No teillä on varmasti hyvät tilastot kuitenkin olemassa. Miten paljon banditosin ja sen kannattajakerhojen jäsenet ovat tehneet rikoksi? No tai laajemmasta, laajemmasta näkökulmasta voi sanoa, että, että nämä meillä tunnetuimmat jengit tai kerhot, joihin on kytketty ajatus rikollisryhmästä tai joiden, joiden jäsenillä on kovakin rikostausta, niin osalla näistä ryhmistä niin jäsenillä 10-90 prosenttiin on tällä hetkellä istuvat vankilassa, suorittavat vankeusrangaistusta ja 30 prosentista 90 prosenttiin on aikaisempia vankeustuomioita, saatikka sitten muut ehdolliset tuomiot tai muu tekeminen poliisin kanssa. Eli, eli kyllä osalla on erittäin vankka rikollinen tausta. Tavallaan voi ajatella, että vaikka tämä ei olisi järjestäytynyt rikollisuutta, niin siinä sattumalta on aika paljon rikoksentekijöitä samassa kasassa ja teidän kannattaa Tämä niin no, on juuri yksi seikka, mikä kiinnittää poliisin huomioon tämmöisiin jengeihin ja kerhoihin, että, että siellä on, on tämä hierarkia, niiden van, vahva rikostausta ja viitteet jatkuvasta rikosten tekemisestä eri kokoonpanoissa. No, Mitä sinä ajattelet tästä pandidoosien suoraselkäisestä moraalikoodista, että jos veli tekee rikoksen, niin häntä ei sen takia hyljätä, ei syrjitä, niin kuin tavallaan yhteiskunnassa yleisimmin tapahtuu, että rikollinen helposti, helposti kantaa sitä leimaa lopun ikänsä? No näillä kerhoilla ja jengeillä osalla on hyvinkin vahvat koodit ja, ja käyttäytymissäännöt. Ja tietysti voisi ajatella, että on hienoa, että, että kerhon jäsenestä pidetään huolta poliisin näkökulmasta. Kuuluminen kerhoon ei oikeuta rikosta, eikä se tee siitä hyväksyttävää, ja poliisin tehtävä on tutkia ne ja saattaa ne syyttä ja harkintaa. No miten äh, Bandidusin presidentti myöskin antaa voimakkaasti sen kuvan, että poliisit tuhlaavat voimavarojaan heihin, että siellä on kotipoliisi Risto koko ajan päivystämässä ja että, että he että kiusaatte banditos ja niin kuin tavallaan tuhlatte omia voimianne. Mitä siihen sanot? Ei poliisilla ole voimavaroja lähteä kiusaamaan tai vainoamaan ketään. Paikallispoliisi pitää tilannetta tai seuraa tilannetta alueellisella tasolla ja, ja kun on syytä epäillä tai syytä epäillä kynnys ylittyy, niin kyllä poliisin pitää puuttua epäiltyihin rikoksiin tehokkaasti ja selvittää ne. Ja niin kuin sanoin, se on sitten syyttäjän ja viime kädessä tuomioistuimen asia katsoa, että onko rikoksiin syyllistytty. Tähän käytetään vain pieni osa voimavaroista, poliisin voimavaroista, ja tuota, niin se on varmasti oikein suhteutettu. No pitäisikö sinun mielestäsi bandidos kieltää? Jonkun kerhon tai, tai jengin kieltäminen on, on aika vaikea kysymys. Ennemminkin poliisin ja yhteiskunnan pitää tuomita tämmöinen rikollinen toiminta tehokkaammin ja puuttua siihen tehokkaammin, varsinkin jos on viitteitä siitä, että teot tehdään ryhmänä järjestäytyneesti. Ja reipas moottoripyöräily sinänsä on ihan okei. Niin. Moottoripyöräily on hyvä harrastus ja toivoisin, että nämäkin kerhot keskittyy siihen enemmän. No vielä se, että mikä on sinun tulkintasi siitä, miksi Bandidoxin päämajan ovi, joka kuitenkin on pidetty sillä lailla, Kiin Sinne ei ole päästetty ulkopuolisia, ei ole päästetty toimittajia sisään. Miksi se aukesi nyt? Ehkä kyseessä ja syynä on nämä viimeaikaiset julkisuudessa olleet rikostapaukset, jossa on ollut kytkentöjä ja viitteitä panidoksen toimintaan. Ja tämä on heidän vastavetonsa tälle negatiiviselle julkisuudelle. No katsotaan sitten, mihin tämä johtaa. Toivottavasti avoimuuteen sinänsähän se on hieno ajatus. Juuri näin. Risto Lohi, kiitos haastattelusta.